Moritteista paavaa taas, tyypit. Tällä videolla niin arvostellaan niin tämän vuoden Suomen katsotuinta leffaa, eli Jokeria. Ja kuten huomaatte, niin mulla on nyt täällä ystäväni kaverina Miikka. Ja sanopas sitten, että mitä mieltä sä olit tästä Jokerin leffasta, kun kävimme sen elokuvissa silloin katsomassa. Siitä oli kovat odotukset ja näin, mutta niin, sanopa omaa mielipiteesi siitä. No joo, itsellä ei ollut oikeastaan odotuksia ton leffan suhteen oikeastaan ollenkaan lähtökohtaisesti, koska aika lailla vanhempana en ole enää seurannut DC-universumin leffoja niin paljon. Jokeri ja Batman kyllä toki tuttuja hahmoja on itsellekin ja lapsuudessa niitä paljon tullut katsottua, mutta nyt sitten viime aikoina varmaan viimeisin leffa, mitä on nähnyt, on The Dark Knight. Joo. Ja tämän leffan suhteen mulla ei ollut minkäänlaisia odotuksia, mä en ollut tutustunut siihen, enkä nähnyt edes traileria kyseisestä leffasta. Mutta sitten tosiaan leffan nähtyä, niin yllätys oli äärimmäisen positiivinen. Ja näin voisin sanoa, että ehkäpä parhaimpia DC-universumiin perustuvia leffoja oli tämä Jokeri-filmatisointi nytten. Ja oikeastaan syynä ehkä siihen on se, että elokuva oli aika realistinen kuvitus Jokerista. Ja tästä syystä se nousi hyvinkin paljolti yhdeksi suosikkileffoiksi, niin mikä käsittelee Batman- tai DC-universumia. Suoraan sanottuna ehkäpä toiseksi suosituin leffa minun kohdallani tästä universumista Batman Returns elokuvan jälkeen. Joo vain. Ja tämä Jokerihan nyt ei tosi niin tosi suoraan kautta suoranaisesti niin tähän DC-universumiin sinällään niin kuulu, se on osa sitä, mutta se oli tosiaan niin tehty tarkoituksella niin eri tyyliin. Jokerihan alun perin niin syntyi ihan toisella tavalla, miten se tässä oli kerrottu, että tässä niin kaikki ne oli jätetty täysin pois, että näytetään niin kuin justiinsa tätä, että niin Jokerin synty niin mielenterveysongelmien pohjalta ja näin, että justiinsa tätä Arthur, mikä se? Oliko Fleck? Joo, kiitti. Arthur Fleck niin oli tämä kyseinen hahmo ja hän sitten niin, hän rakasti työtä, mitä hän tässä elokuvassa niin kuin teki, eli toimi niin kuin klounina työkseen. Sitten tosiaan hänelle tuli jatkuvalla syötöllä vastoinkäymisiä. Häntä koko ajan potkittiin päähän ja häntä niin tyyliin syrjittiin koko ajan. Ja ihan sama, mitä hän sanoi pomolleen tai jollekulle muulle, niin häntä ei uskottu missään välissä, vaikka hän totta puhuikin ja näin, niin häntä ei vaan uskottu, häntä ei haluttu uskoa. Niin onko nyt ihmekkää siinä mielessä, että niin flippaa päästä ihan totaalisesti, että mielenterveys niin kuin kärsii viimeisen päälle pahasti, jonka johdosta sitten alkaa syntymään tämä itse hahmo Jokeri. Kun varsinaisesti niin se sarjakuvaversio tai se DC-universumin niin maailmassa varsinaisesti niin Jokerihan syntyi niin tehdasonnettomuus. Se syntyi niin kuin se hahmo putoaa siihen johonkin kemikaalialtaaseen tehtaassa. Siellä oli joku, millä asialla hän nyt siellä olikaan, pari muun tyypin kanssa, ja sitten niin tosiaan tipahtaa sinne kemikaalialtaaseen ja sitä kautta niin muuttui Jokeriksi.
niin se tarina niin kuin alun perin meneepi. Eli tosiaan niin tämä leffa niin poikkeaa siitä täysin. Ja myöskin, että tämä oli myöskin, olikohan tämä niin, tähän mennessä pienimmällä budjetilla myöskin tehty. Se voi olla mahdollista, en uskalla siihen varmistukseksi sanoa. Että... Oman muistin mukaan niin tämä oli niin pienimmällä mahdollisella budjetilla tehnyt. Mä en itsekään muista tarkalleen. Tarkistaa sen kyllä niitä tämän jälkeen sitten tai editointivaiheessa, mutta niin mahdollisimman pienellä budjetilla tosiaan tehty. Ja olikohan sitten, että siinä meni kuukausi, niin tämä leffa päihitti Avengers Endgame-leffa lipputuloillaan niin kuin Suomessa. Ja eikö tämä, niin jo, tämähän oli ylittänyt jo niin kuin miljardin dollarin rajapyyki maailmanlaajuisesti. Ja sitten siinä ottaa huomioon, että tämä levitys ei mene Kiinaan olleskaan. Että se on myöskin tässä poikkeuksellista. Omalta kohdaltani, heti kun mä ylipäätänsäkin sain tietää tästä Jokerileffasta, kun seurasi tätä niin Iltalehdestä ja muualta, kun tästä uutisoitiin heti sen tekovaiheessa ynnä muuta, niin mä niin tiiviisti kuin osasin ja sain tietää, niin seurasin tämän edistymistä, katsoin kaikki mahdolliset trailerit, mitkä tuli, ja odotin innolla tätä kyseistä leffaa. Ja sitten kun tämä leffa tuli elokuviin, niin pyysin tosiaan Miikan kaveriksi sinne katsomaan. Ja tosiaan voi sanoa, että niin omalta kohdaltani myöskin niin elokuva täytti kaikki odotukseni. Se oli en pettynyt missään välissä. Ja tosiaan voi oikeastaan sanoa, että mä jopa samaistuin tähän kyseiseen hahmoon. Samaistuin siihen tosi paljon. Ja ottaen myöskin huomioon, että Jokeri on mun yksi suosikki pahiksistani, joka myöskin vaikuttaa siihen, että niin tykästyi tähän elokuvaan tosi paljon. Ja mulla oli kovat odotukset ja ne odotukset täyttyivät. Ja niin. Onko sulla mitään niin lisättävää sanottavaa? No joo, sen verran voisi sanoa, että tosiaan niin kuin sinänsä itsellä nyt on tuo odotuksia ollut, niin kuin tuossa aiemmin jo mainittiin. Ja leffa kuitenkin täytti elokuvana ja sitten tosiaan muutenkin kaikki odotukset. Ja niin kuin tuossa Jarkko jo aiemmin mainittikin, että oli tosi hyvä kuvaus niin kuin Jokerin synnyssä, tämmöinen vaihtoehtoinen kuvaus ehkä. Mutta tosiaan se mielenterveysongelmien peilaaminen tähän niin kuin syntytarinaan ja sitten tämä tämmöinen Arthurin epäonnekas elämän kulku, jossa mies joutui muun muassa useasti pahoinpitelyn uhriksi ja ynnä muuta tällaista, niin oli tosi hyvin kerrottu tämä Jokerin synty. Ja eritoten elokuvassa on muutamia tosi vahvoja kohtauksia, jotka itselle jäi mieleen, jotka oli tosi hienosti toteutettu. Ja sitten eritoten tämä elokuvan loppukohtaus oli aika kaikessa kaoottisuudessa ja anarkistisuudessa aika mahtava. Että en voi kyllä muuta sanoa, että tämän vuoden ehkä parhaimpia leffoja, mitä olen katsonut. Mm. Joo, kyllä. Ja no vastakin mielestä se on, tämä leffa on kyllä tämän vuoden niin ylivoimainen ykkönen niin elokuvissa parhaimmistoa. No toki tämä tuleva Star Wars, mikä se olikaan se nimeltä, en muista sitä nytten, niin se kyllä todennäköisesti tulee yrittämään ylittää Jokerin leffana, mutta mulla on toistaiseksi vahvat epäilykset, ettei tule nousemaan niin kovaa suosioon tai niin vuoden katsotuimmaksi elokuvaaksi, niin epäilen vahvasti, mutta kaikki on mahdollista. Ja sitten tosiaan niin
se loppukohtaus sitten asiassa niin kaoottisuudessaan ja näin ikkeästi, niin kun Jokerihan on Batmanin ykkösarkkivihollisia, niin tämä elokuva myöskin valaisee omalla tavallaan myöskin sitä, että minkä takia Jokeri on Batmanin pahimpia vihollisia, tai missä mielessä Jokeri on kytköksissä Batmaniin, niin se myöskin paljastuu tässä elokuvan lopulla. Ja myöskin nytten jälkeenpäin, mitä on uutisoitu, niin Jokerista on neuvoteltu, kautta niin kuin neuvotellaan, mahdollisesta jatko-osasta. Siitä ei vielä ole satavarmaa tietoa, mutta puhutaan koko ajan, että semmoinen mahdollisesti aletaan tekemään. Ja tämä Jokeri myöskin on aukaissut porttia niin sanottuun Joker-versumiin, että tämä aloittaisi niinku ihan uudenlaisen tämän elokuvajatkumon, että Jokerista tulisi ainakin yksi jatko-osa, mahdollisesti jopa trilogia ja niin poispäin, mutta sen suhteen vain tulevaisuus näyttää, että miten ne siellä posti tuli, niin että miten ne siellä elokuvastudiolla ja ne kaikki tuottajat ja sun muut päättävät lopulta tehdä, niin vain tulevaisuus näyttää, mutta innolla odotamme, miten he päättävät sitten tehdäkin. Mutta jos tämmöinen tulee, niin odotatko tämmöistä? No kyllähän totta kai mielenkiinnolla odota sen verran, että ihan mielenkiintoista nähdä, jos jatko-osa tulee Jokerin ja jos siitä tulee trilogia tai Joker-versumi, oma universumi Jokerille, niin olisi totta kai ihan mielenkiintoinen juttu. Itse on silleen, en ole niin hirveä Batman DC-universumin fani. Tykkään kyllä ensimmäistä Batmanista, Batman ja Batman Returns, ja miksei Batman Foreverkin ole ihan ok leffa, tai on itse ihan hyvä leffa, mutta sinänsä vaikka tämä aihepiiri ja Batman-universumi kautta Jokeri-universumi ei ole itselle ehkä ihan ykkössuosikki juttuja, niin täytyy myöntää, että tämä Jokerin nyt tehdessä tämmöinen positiivinen yllätys minun kohdallani, niin voi sanoa, että odotan ainakin jokseenkin tulevaa jatko-osaa, mahdollista jatko-osaa ja niin edelleen kyseisestä leffasta. Joo vain. Itsekin odotan sitä innolla ja varsinkin Jokerin osuudesta. Kun jostakin Batman-leffasta kyse, niin ja ihan sama mistä Batman-leffasta, vaikka nyt näistä animoidusta versiosta, niin kuin Batman Ninja, taikka sitten Batman vastaan Turtles ja niin poispäin, niin niitä katsoessa mä odotan aina niitä kohtauksia, kun tulee Jokeri, Jokerikuvioihin. Ja näin, että mä vaan ootan ja toivon, että Jokeri on siinä niissä kaikissa jossain määrin mukana. Mä oon kyllä itse katsonut kaikki, muistaakseni kautta mielestäni, niin kaikki Batman-leffat. En ole varma, että ihan aikajärjestyksessä, mutta pääasiassa kyllä, ja oon tykännyt niistä ja niin poispäin, mutta mä enemmän näissä sarjakuvauniversumeista kallistun enemmän Marveliin kuin DC:hen, mutta kuitenkin, tämä Jokeri on kyllä parhaimmisto, että mä annan kyseiselle annan Jokeri-leffalle omasta puolestani täydet pisteet, ihan 5/5.
miten sä annat? No joo, kyllähän tuo niinku leffana on tosi lähellä niinku täydellistä ja varmaan monet kriitikot on myöskin sitä ajatusta tukeneet antamalla tälle leffalle täysiä pisteitä ja lähestulkoon täysiä pisteitä, että elokuva on saanut lähinnä äärimmäisen positiivista palautetta. Ottaen huomioon elokuvan siis hyvät puolet tai yleensä kuinka hyvä leffa oli, niin kyllä sille voisi antaa ehkä omasta kohdastani, koska en ole niin fanaatikko Jokerin tai DC-universumin, niin jättäisi ehkä puolikkaan pois, koska joku 4,5/5 tähteä olisi minun arvioin, että hyvinkin lähellä täydellistä. Tämä elokuvana kyllä täydellinen melkein on. Hmm. En voi muuta tähän sanoa. Joo. Ja nyt myöskin tässä muistiin aikana, niin otan esille se, että tämä näyttelijä, joka näytteli tätä itse Arthuria kautta Jokeria, että sanoi kuin Phoenix. Joo. Niin hän oli myöskin niin näyttelijänä sen verran itsekriittinen, että niin hän pisti itsensä todella likoon näytellessään Arthuria kautta Jokeria. Plus sitten, mitä mä olin lukenut Iltalehdestä ja ylipäätään säkin, niin kaikista mahdollisista lähteistä, niin siellä sanottiin, että jos tällä, mikä se etunimi oli? Tämä näyttelijä etunimi. Joakin. Niin, Joakin Phoenix, niin jos hänellä jokin kohtaus välillä niin kesken kuvausten niin kuin meni pieleen tai hänestä tuntui vähäkään, että hänen suorituksensa ei ollut niin täydellistä kuin hän itse olisi halunnut, niin hän vaan poistui kylmän rauhallisesti niin kuin sanomatta kellekään mitään niin paikalta kuvauksista ja meni niin kuin tyyliin omiin oloihinsa ja sitten niin tyyliin kasasi itseään ja ritisoi itseään, jne. Ja sitten niin kuvauksethan totta kai otettiin uusiksi niin monta kertaa, että näyttelijä itse oli siihen täydellisesti tyytyväinen. Ja se oli myöskin tyyli kelvattava muillekin, että hän oli siinä mielessä niin kuin viimeisen päälle pikkutarkkaa omaa suoritukseensa, että hänelle niin kuin puolivalmis tyyliin ei kelvannut missään nimessä. Ja se myöskin näkyy tässä lopputuloksessa. Ja niin, tosiaan niin odottelemme innolla niin näitä jatko-osia, mitä niin tulossa mahdollisesti ja niin poispäin, että ei kai siinä sen erikoisempaa, että tässä oli tämä Jokerin leffa-arvostelu tältä erää, että niin kommentoikaa omaa mielipidettänne ja tykätkää tästä videosta ja tilatkaa ihmeessä kanava ja kertokaa eteenpäin ja mä ainakin suosittelen ylivoimaisen lämpimästi tätä elokuvaa ja suositteletko sinäkin? Joo, siis ilman muuta Jokeri-elokuvaa voi suositella eikä ainoastaan Batmanille, Batman-faneille tai tälle, että kyllä niin ihan yleisestikin hyvistä elokuvista tykkääville ihmisille, jotka tykkää hyvästä viihteestä, niin suosittelee ehdottomasti tätä leffaa, että ei vaadi minkäännäköistä Batman-Jokeri-fanaattisuutta täällä elokuvassa tykkää, tai uskon, että se vetoaa ihan moninkin, että elokuva on loppujen lopuksi myöskin aika surullinen toisaalta, ja siinä on paljon koskettavia asioita, että suosittelen tätä ihan lämpimästi ihan kelle tahansa, joka tykkää hyvistä elokuvista ja näin poispäin. Mm. Että näin, jotenka se onkin videossa taas palataan juttuun, että tältä erää niin meidän puolestani morjettesta vaan. Why so serious? Let's put a smile on that face. And... Why?
Why so serious?